Moikka ja tervetuloa hieman erilaisempaan videoon. Nimittäin, mä sain tuossa yksi päivä aika kivan idean, ja tää idea itse asiassa lähti siitä, kun mä sain kassillisen VHS-kasetteja, sekä mä onnistuin löytää myöskin VHS-soittimen. Ja sieltä VHS-kassista mä löysin Pokemon VHS, ja jos joku seuraa mä Instassa, niin mä yksi päivä heitin mun storyin, niin sit kuvaan noista Pokemon VHS:istä, ja siitä itse asiassa koko idea nyt niinku jälleen kerran lähti liikkeelle. Mulla on ollut tää kyllä jo niinku pitkään, mutta nyt kun mä sain noin, niin mä päätin, että nyt mä teen tän. Elikkä tästä lähtee nyt uusi video käyntiin, missä me rakennetaan tähän mun niin kuin huoneeseen semmonen retro-nurkkaus tai niin kuin semmonen retro-setuppi, mihin tulee VHS-soitin, siihen tulee VHS-siit, pleikkari ykkönen ja mitä ties kaikkea muuta me nyt onnistutaan tähän hommaamaan. Elikkä tarkoituksena olisi siis rakentaa semmonen setuppi, missä voi katsoa vanhoja VHS-siä, pelata pleikkari ykköstä. Mä haluisin Game Boyn tähän, jonkun niin kuin, mulla on Game Boy Pocketti, mutta mä haluisin niin kuin hommata jonkun ehkä muun Colorin, Advancedin tai jonkun tommosen SP-kin ehkä, mutta mun mielestä ehkä se Advanced. Se on niin hieno muotoinen, että se voisi olla aika kiva. Ja tietenkin Pokemon pelejä sit siihen. Sitten on pleikkari ykköselle kerätä semmosia mulle niinku lapsuudesta tuttuja ja niinku semmosia, mitä mä oon itse pelannut, niinku tärkeitä pelejä. Sitten mä haluaisin myöskin jostain löytää jonkun Vintage Behmon, joku Vintage Pikachu Behmo voisi olla aika siisti tähän. Mä tein kyllä pientä listaa jo, että mitä on niinku silleen hankintalistalla tähän, että saadaan tehtyä tässä semmonen kiva setuppi. Mutta mä näytän nyt, että miltä tää näyttää tällä hetkellä. Elikkä siis tässä olisi nyt niinku, mihin se tulisi se setuppi, ja pahoittelu täällä on nyt aika sekasta tämän takia, koska mä oon nyt vähän niinku ruvennut jo silleen mallailee, että mahtuuko tähän edes niinku laittaa tällaista, että onnistuuko se ollenkaan ja näyttäisi onnistuman. Eli tässä on nyt tämmönen pieni niinku kallaksi ja tässä on seinätilaa sekä tää yksi hylly tässä näin tulee sit, älä tarkenna mun käteen Jouko, tulee käyttöön tähän retrosetuppiin. Mä just eilen kävin Ikeasta hommaa tän hyllyn tähän viereen, mihin niinku näkyy tänne tulee pleikkari ykkönen, tässä on VHS-soitin. No nää kasvit pitäisi tulla tohon ylös seinälle, mutta ne nyt on vielä täällä piilossa, mutta mun pitäisi yksi lisähylly hommata tähän. Ja sitten tuohon alle pitäisi tulla niinku yksi semmonen joku laatikko, mihin mä saan sit ohjaimet, piuhoja, kaikki tarvikkeet mitä tähän on. Ja sit siihen jää niinku yksi hylly tyhjäksi, mihin voisi ehkä sit pelejä, VHS ja jotain tommosta laittaa. No, tarkoituksena nyt olisi, mä olisin halunnut semmosen pienen putkitelkkarin, missä olisi sisään rakennettu VHS-soitin. Semmonen tulee ehkä joskus, mutta ainakin nyt tähän setuppiin, mikä niinku on tässä, tässä on nää pari hyllyjä, niinku, niin tähän ei mahu sellaista. Mutta mulla oli tämmönen vanha TV-monitorinäyttö, mikä nyt onkaan. Samsungin, toi on siis todella hyvä, tossa on tosi hyvä kuva, niin varastossa. Mä kävin sen hakemassa, mä testasin näitä molempia VHS-soitinta sekä pleikkari ykköstä tähän, ja ne toimi ihan älyttömän hyvin. Tossa on just sopivasti, että saa kaksi laitetta, tommosta niinku skarttilaitetta kiinni tohon telkkariin, ja niin hyvä kuva ja kaikkea mä vähän pelasin, niin toi saa nyt niinku jäädä. Mä tiedän, se ei ole retroa, mutta se on kaikista niinku toimivin nyt tähän setupiin, koska mä aion laittaa sen tähän seinälle kiinni, jolloin mulla jää vielä tää niinku pöytätila tähän käyttöön, koska tää on ollut tosi kätevä, jos mä vaikka selailen kansioita tai liivailen kortteet, mulla on tässä niinku yksi lisätaso, joten tää telkkari olisi tarkoitus laittaa tuohon seinälle kiinni. Ja sitten tässä on tietenkin tää hylly. Täällä on jo vähän pelejä, mitä multa niinku iteltä löytyy. Eli täytyy niinku katsoa läpi, että mitä mulla jo on tähän pelisetuppiin ja mitä täytyy vielä hommata. Täältä löytyy Digger's Honey Hunt. Ihan älyttömän hyvä peli mun lapsuudesta. Siis tää on niin hyvä, joten tää tulee tänne. Sledstormi. Tätä mä oon mun yhden lapsuuden kaverin kanssa pelannut aikoinaan ihan sikana. Ja silloin mun kaverilla oli tää peli, eikä mulla itellä. Mut mä oon onnistunut tän hommaan joskus aikoinaan, niin tää pääsee tänne setupiin, koska tää on niinku semmonen tärkeä hyvä peli lapsuudesta. Sitten täällä on tietenkin Crash Bash. Mulla on muitakin Crash Bandicootteja, mitkä mun täytyy vielä kaivaa tuot kaapista tähän setupiin, mutta tää nyt oli tässä niinku nopeasti saatavilla. Erittäin hyvä peli. No sit tietenkin Hugo 1. Ai että, siis tää on myöskin todella hyvä peli. Pakko oli ottaa se tänne. Sekä sitten mun ehdottomasti lemppari pleikkari 1. Peli ikinä, mikä onneksi mulla nykyisin on. 102 dalmaatialaista. Tää on ihan älyttömän hyvä peli. Siis tää on niinku mun pleikkari 1. Lempparipeli on tämä. Tää on jotain niin, siis tää on vaan niin hyvä peli, että niinku mitä ihmettä. Sitten kun mä mainitsin niistä VHS:istä, niin täällä on näitä Pokemon VHS-kasetteja. Otetaan nää nyt tänne esille täältä. Täältähän... älkää tippuko! No niin. Täällä löytyy ensimmäinen Pokemon-elokuva. Todellakin jää tähän setuppiin. Sitten täällä oli Pikachun talviriaha. Tätä mä nyt en olisi ehkä muuten hommannut tähän setuppiin, mutta koska mulla nyt on tää, niin tää saa jäädä tähän myöskin. Sitten mulla on itse asiassa tuplana tää, mutta tää menee ruudukolle, koska se halusi toisen näistä. Sitten löytyy tätä Pokemon VHS-sarjaa, niin numero 2, ja näitä on itse asiassa 2 kappaletta, joten jätetään vaan yksi niistä tähän setupiin, joka on nyt tuolla, ja sitten täällä on 1, eli mulla on 1 ja 2. Ja ainakin hankintalistalle tähän setupiin menee
Pokemon 2 sekä 3, ne leffat, sekä tästä sarjasta, niin 10 asti VHS, mitkä mä haluan hommata todellakin tähän, niin mä mietin, että ne vois niinku tulla tähän tän hyllyn silleen päälle näin, tähän riviin, ja sitten tähän eteen voitais hommata just semmonen pieni vintage Pikachu pehmo, ois kiva, ja jotain niitä ikivanhoi figuurei, niitä Pokemon-figuureita, saatais tästä semmonen kivan näköinen sit tästä edestä. Toki se Pikachu pehmo vois mennä vaikka tänne päällekin sit istuu, mut katsotaan, tähän eteen sais kyllä hienosti sit sen Gameboykin pystyyn, jotain Gameboy Pokemon pelejä. Mulla siis tosiaan on täällä tää Game Boy Pocketti, mut mä en tätä ehkä haluis tohon setupiin. Mä haluaisin hommata jonkun muun. Joku kolori voisi olla just kiva, ehkä se Advance tai jotain tommosta. Mut mulla on täällä Pokemon Yellow, ja tää kyllä pääsee sit tohon setupiin. Mä nyt jätän sen vielä tähän, koska mä oon pelaillut tota, niin olkoot siinä. Sit mun mielestä ehdottomasti täytyy kyllä ottaa täältä hyllystä tämä Top Series 2 boosteri sekä tää Tarra boosteri. Nää täytyy kyllä siirtää tänne niinku retropuolelle, tähän retro setupiin, koska no, nää on itelle lapsuudesta tuttuja boostereita molemmat, nää on siiledeitä. Yksi semmonen, minkä mä ehkä jossain vaiheessa haluaisin, jos Jungle booster, mun lemppari vintage setti. Sen kun sais näiden kaveriksi, niin se olisi ihan mahtava. Edes joku avattu käärekki voisi olla tosi siisti, mutta nää pääsee nyt ainakin vielä niinku ekana sinne. Sitten jos katsotaan tätä, tässä on tää yksi hylly, minkä mä ajattelin ottaa tossa ylempänä, nyt on Demon Slayer -kamaa. Löytyy funkoja sun muuta. Mä itse asiassa ajattelin, että nämä funkot mä voisin siirtää pois. Ja täältä mun kaikki Pokemon funkot niinku siirtää tänne, että ne tulisi tähän, että taisi silleen kokonaan oikeastaan niinku Pokemon seinää vaan tää setuppi. Mä tein tänne tällaisilla Unown kirjaimilla, tässä lukee Kaskem, niin ne saa olla tossa. Itse asiassa laitetaan, mulla on tässä tämmönen valo tähän hyllyyn, niin näyttää tosi kivalta. Sitten täältä löytyy tämmönen vintage retro Pokemon lautanen, mikä saa jäädä tähän. Tää vanha Pikachu tämmönen Pets karkkiannostelija, minkä sain Purmaineimilta, saa jäädä, mutta nää saa lähteä, tää saa lähteä ja toi saa lähteä pois. Itse asiassa otetaanpa ne nyt saman tien pois täältä. Ne nyt vaikka sinne ja sinä myöskin sinne. Ja sorry Groot. Okei, elikkä nyt toi näyttäisi toi hylly tolta. Mulla oli myöskin ideana se, että jos nää ei mahu tähän nää VHS, niin ainakin nää 1-10 voisi olla aika siistit, jos laittais tähän ylemmälle hyllylle, niinku tälleen esille. Et ne tulisi sit, tossa olisi 1-5 ja sit tähän tulisi 6-10. Sekin voisi olla idea. Jättäkää kommenttia, kumpi on teidän mielestä parempi, että laitetaan tähän sit ne VHS-sarjan, noin VHS, vai et ne tulisi tohon päälle. Toki sit jos nää sarjalaiset menee tänne, niin sit varmaan nää elokuva VHS se jäisi niinku tähän, että se olisi jotenkin niinku 1, 2, 3 hienosti tai jotain tommosta. Jättäkää kommenttia, miten te haluaisitte, että laitetaan täällä, niin voidaan tehdä. Sitten myöskin hommauslistalla olisi tähän Pleikkari 1:een alkuperäinen muistikortti, koska mulla on joku ihan tarvike muistikortti, niin mä haluan alkuperäisen. Sekä Pleikkari 1:n ohjaimen. Mä oon nyt pelannut Pleikkari 2:n ohjaimella, mutta mä haluan Pleikkari 1:n ohjaimen. Ja mä olin siis ajatellut, että tätä retrosetuppia lähettäisiin rakentaa silleen, että mä etsisin pelikaupoista, kirppareilta, tapahtumista, just konit ja jotain tommosta, kierrätyskeskuksista niinku tavaraa tänne. Et mä en vaan mene nettiin ja tilaa. Et se on sit se ihan viimeinen keino loppupäässä sitten, kun tää rupeis ole silleen valmis, jos on joku, mitä ei vaan niinku meinaa yksinkertaisesti löytyy, niin sit sen voi tilata jostain etti huutonetistorista jotain tommosta. Mut muuten niinku kierrättäis kirppareita, tietenkin kaikista aina videot. Mä mietin, että mä voisin yhden videon tehdä ainakin silleen, että mä kävisin paris pelikaupassa Helsingissä VPD:ssä ja samalla reissulla, kun siitä Pasila ohi menee, niin kävisin Retro Game Tykoonissa, mikä on siis niinku Poromagian tommonen pelikauppapuoli, tai ainakin ennen se oli osa Poromagia, se oli silloin Retromagia nimellä, mut kävis niissä kahdessa. Just etsii ainakin ohjainta, muistikorttia, ehkä jotain pelejä, mitä mä haluan, nimittäin mulla on lista peleistä, mitä mä haluaisin hommata tähän. Ja ainakin yksi noista Pleikkari 1 peleistä, mikä mun on ihan ehdottomasti saatava, on se Tarzan Pleikkari 1. Mikä näkyy siinä Robecon videossa, mikä oli siihen Oton haasteeseen, se mun tärkeä lapsuudesta, se täytyy hommata. Toisena olisi Herkules. Ihan älyttömän hyvä peli lapsuudesta, tuttu, pakko saada se. Kolmantena pelinä olisi Jurassic Park Pleikkari 1. Sitä mä oon myöskin pelannut aikoinaan tosi paljon, se on todella hyvä peli. Tai ainakin nämä kaikki pelit oli silloin lapsena hyviä. En tiedä, miten nyt käy, kun niitä rupeaa tälleen aikuisena pelaa, kun on tottunut näihin johonkin Pleikkari vitosen huikeisiin peleihin ja mitä kaikkea. Niin en tiedä, miltä ne tuntuu ja näyttää tälleen aikuisena, mutta ainakin silloin ne oli hyviä mun lemppareita, joten totta kai ne täytyy myöskin hommata. Ja mun täytyy itse asiassa näyttää yksi juttu vielä tähän, minkä mä olin ihan unohtanut, että mulla on, mutta tossahan se on mun vieressä, mikä lisätään tänne retrosetuppiin. Ja sehän löytyy täältä, se on aina tässä mun videoiden alanurkassa näkyy, nimittäin tämmönen vanha Pikachu tai juo
juomapullo. Mulla ei oo tähän sitä pilliä, mut tää on joku 9 jotain. Katsotaan, onks täällä pohjassa. En tiedä, ei varmaan kameralla näy, mut tossa pohjassa lukee 95 ja 96. Elikkä siis tää on kunnon vintage, tää on siis juomapullo Pikachu. Joten se täytyy jotenkin saada tänne setupiin myöskin, koska se on tommonen vanha. Ja no, kun mulla se on, niin totta kai me lisätään se tänne. Jostain ehkä olisi kiva löytää tähän semmonen pilli. Mä muistan, se on semmonen valkoinen, semmonen jännänlainen. Niin katsotaan, jos semmonen ehkä jostain löytyisi. Mut tosiaan, ostoslistalla tällä hetkellä tai hommauslistalla, mitä mä niinku tähän setupiin ehdottomasti haluun, että tässä tulee semmonen täydellinen retrosetuppi niinku mulle, on Pokemon VHS:iä, kakkosleffa sekä kolmosleffa ja sitten 3-10 ne sarja VHS. Ne ainakin riittäisi niinku alkuun. Toki siellähän on se Mewtwo Strikes Back, olisi yksi mikä olisi ihan kiva ehkä. Toi Pokemon Forever löytyy myöskin VHS:lle, joten sekin voisi olla ihan hauska silleen. Mut ne mä nyt jätin ainakin vielä pois. Tämähän on siis semmonen, että mähän voin hommata tähän ihan mitä vaan niinku sattuu löytymään. Et nää nyt on vaan sellaisia, mitä mä oon nyt niinku miettinyt, että olisi kiva saada. Mut toki sit jos löytyy vaikka kirpparilta joku juttu, että ai niin, mulla oli joskus tämmönen, niin totta kai me lisätään se tähän setupiin. Eli tähän siis saatetaan lisätä ihan mitä vaan, niin kuin vaan tulee mieleen tai löytyy. Jos tulee mieleen jotain Pleikkari 1 pelejä vaikka myöhemmin silleen, että ai niin, mä olin ihan unohtanut tän, niin sit se lisätään tuohon ostoslistaan ja katsotaan minkälainen tästä oikein tulee. Mut tosiaan noi VHS:t ja sitten Pleikkari 1:lle Tarzan, Jurassic Park sekä Herkules, ne kolme ainakin nyt alkuun. Ja sitten Pleikkari 1:n ohjain sekä Pleikkari 1:n muistikortti. Mä haluisin 1:lle sen ihan alkuperäisen ohjaimen, missä ei oo tattu. Mutta voi olla, että mä tuun ehkä ostaa molemmat, eli tatittoman sekä sitten sen tattiversion. Se voisi sille ehkä olla kiva, että sit olisi niinku ne molemmat, mutta ainakin nyt yksi ohjain ensin. Katsotaan, kumpi nyt tulee halvalla vastaan ensimmäisenä, niin napataan sit semmonen. Sittenhän toki tähän olisi ihan kiva, kun näitä retro-pessijuttuja on ainakin Miautti ja jotain muita, niin tähän toiselle puolelle olisi ihan kiva löytää niinku toinen. Et sit siinä olisi tuo lautanen ja kaksi tommoista pets-annostelijaa. Se voisi olla aika siisti. Ja itse asiassa nyt täytyy täältä romukasan takaa, kattokaa tätä paitaa. Vau, mä sain tän ruudukalta, siis oh, voi ei. Siis mulla on täällä niinku, tää mun kaappi on niin sekasin. Täällä on mun Pleikkari 4 pelejä, mut tuolla takana on Pleikkari 1 pelejä lisää, mistä mun täytyy kaivaa ainakin pari Crash Bandicoot peliä muistaakseni oli siellä, mitkä mä haluan tähän setupiin. Toivottavasti ne oli, joo täällä ne on, ai että. Katotaas mitä mä täältä löydän. Mulla on siis Pleikkari 1 pelejä aika paljon. Okei, no tääkin voisi olla kyllä yksi, mikä tänne lisätään. Nimittäin klassikko Tony Hawkin skeittauspeli. Joo, tää me otetaan tähän myös. Ja täällä oli tosiaan pari näitä Crash Bandicoot-pelejä. Täällä on Crash tää 3. Sekä sitten, mä tiedän, tää on väärinpäin tää juttu, mutta tässä on tää Crash Team Racingi. Mulla ei vaan oo tähän tätä kansipaperia eikä ohjeita, niin mulla on siis jostain syystä Crash Passin toinen kansipaperi. Niin mä käyn se ympäri, koska siellä on mainostettu tätä CTR:ää. Mut tälleenhän tää menee hyllyyn, niin tää lisätään myöskin. Varmaan silleen muuta täällä ei oo Pleikkari 1, mitä mä lisäilisin, mut täällä on Grandia 1, minkä mä löysin. Siis wow, tää on itse asiassa aika hyvä peli. Vähän huonossa kunnossa kyllä kannet, mut tää nyt ei tuu tonne retrosetupiin, mut näytin vähän kuitenkin. Joo, eiköhän tää kaappi nyt riittänyt, ei enää tätä sotkua. Mut okei, me saatiin tänne nyt 3 uutta peliä tähän setuppiin. Crash 1 ja 2 voisi kans olla aika kovat ja jotain Spyro-pelejä, mutta katsotaan niitä ehkä sitten jossain vaiheessa, ainakin nyt alkuun mennä niillä 3, mitä mä sanoin. Sitten tässä tietenkin pitäisi vähän miettiä, että miten me oikein laitetaan nämä kaikki tänne. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin tohon pitäisi hommata se yksi lisähylly, ja no kasvit lähtee muuten pois. Mä ajattelin sit, kun toi telkkari on tossa seinällä, niin ne tulisi tohon niinku sivuun täyttää ton valkoisen pois, se voisi olla aika kiva. Mutta sinne lisähyllyyn saisi esimerkiksi noita Pleikkari 1 pelejä, tai sitten mun kävi mielessä semmonen, että sit kun toi telkkari mä saan se tohon seinälle kiinni, se menee vähän ylemmäs, niin tuohon allehan jäisi niinku tilaa laittaa ne pelit. Mutta toki me en tiedä, kuinka paljon niitä peleistä loppujen lopuksi niinku on tulossa, että onko se ehkä vähän turha laittaa tuohon pöydälle. Mutta se lisähylly voisi olla aika hyvä, ja sitten laitetaan siihen hyllyyn ne Pleikkari 1 pelit. Sitten mulla muuten on tässä niinku yksi hylly nyt, missä on kaikki random VHS. Mä sain näitä aika paljon. Niin mä ajattelin, että tän voisi jättää VHSille, mutta mulla on täällä vielä yksi tämmönen kassi, mitä mä en ole käynyt kokonaan läpi. Niin täältä löytyy kaikki tämmöisiä Disney-VHSia. Mä voisin ne vaan heittää siihen. Ne ei niinku kuulu tähän retrosetuppiin, mutta se on aika kiva, että siinä on kuitenkin tämmösiä vanhoja Disney-leffoja, mitä on itse kattonut silloin pienenä. Täältä löytyy siis Herkules, Toy Story, Aladini, täällä oli Anastasia, kuka muistaa, ai että se on hyvä. Ja muistaakseni täällä on Leijona kuningasta ja kaikkea tommosta. Niin vois ne niinku siirtää toho, että tästä saisi sit semmosen niinku Disney-VHS-hyllyn ja kaikkea muuta, mikä nyt ei oo silleen Pokemonia. Mut niinku retrosetuppiin tulee niinku kuulumaan just toi tämä yksi hylly, tää välikkö ja sit
toi hylly. Ja no nää nyt ei niinku silleen kuulu tohon, että se nyt on niinku tasona tossa. Mulla on tuolla, tossa alhaalla on lisää kansioita ja sit tuolla on piuhoja ja kaikkea tommosta niinku. Mut silleen, että tää hylly, tässä tulee niinku tämmönen retro konsoli VHS juttu. Ehkä ne Pleikka 1 pelit tonne. Sit sinne alas laatikko, mihin saa sit Pleikka 1 ohjaimet ja jotain piuhoja, kun niitä ei käytä. Telkkari seinälle, ylös ehkä VHS, että tohon jotain kivaa, figui pehmoi. Jättäkää kommenttia, mitä te haluaisitte, että lisätään tänne ja mitä mieltä te ootte tästä videosarjasta. Mun mielestä oli niinku aika hauska. Mä nyt tää ensimmäinen jakso tulee just olemaan tämmönen, missä mä niinku näytän ja vähän selitän tätä juttua. Tokas jaksossa varmaan sitten toi telkkari todennäköisesti on jo seinällä ja ehkä lähdetään jo metsästää sit jotain ostettavaa tänne, lisättävää, metsästetään jotain. En tiedä, ehkä ekana voisi just ohjaimen hommata muistikorttiin jotain pelejä, niin kuin mä sanoin, että se VPDS voisi esimerkiksi käydä, se on todella hyvä kauppa. Sitten mä voisin ehkä katsoa tässä syksyn aikana, nimittäin Myyrmäessä on yleensä ollut semmonen myyrkirppis. Se on siellä Myyrmäki hallissa ja se on ollut yksi mun ihan lemparikirppiksi. Se on tosi iso se halli, siellä on tosi paljon myyjiä. Me itse asiassa käytiin ruudukon kanssa siellä viime vuonna, olisiko ollut syksy vai kevät, mä en ihan tarkalleen muista. Silloin sieltä ei oikein löytynyt mitään, mutta mä halusin mennä käymään siellä uudestaan, koska silloin mä en esimerkiksi katsonut mitään VHS-juttuja, niin sieltä saattaisi löytyä niitä. Sekä lähellä sitä Myyrmäki hallia on myöskin Oh My Games, eli OMG, se on siis semmonen liike, joka myy niinku keräilykortteja, Pokemonia, Magicia, Yu-Gi-Ohia, Digimonia, ja niillä ainakin joskus oli videopelejä, koska mä oon ostanut sieltä Pleikkari 2 jotain pelejä. Mä en tiedä, onks niillä enää, mutta siellä voisi silti käydä ihan muuten vaan, jos ei sieltä löydy tähän mitään, niin ostetaan sitten jotain Pokemon-kortteja, mitä avataan vaikka siinä videolla tai jotain. Mutta se voisi olla ainakin yksi semmonen videoidea-reissu, että käydään siellä kirppiksellä sekä Oh My Gamesissa. Toinen kiva voisi just olla se, että käydään Helsingissä VPD:ssä sekä Retro Game Tycoonissa, ne kaksi siihen samaan. Ehkä konsolinetis, mikä on siellä kampin yläkerras, voisi käydä silleen 3 pelikauppaa siinä yhdellä videolla, se voisi olla aika kiva. No sit mä tietenkin haluaisin käydä myöskin kierrätyskeskuksissa, sieltä saattaisi löytyä jotain. Ne aika usein heittelee VHS nykyään sinne ilmaispuolelle, koska ei kukaan oikein enää osta noita, eikä noista niinku, en mä tiedä, kannattaako noita silleen myydäkään, ei noista oikein saa mitään. Toki eri ehkä nämä Pokemon VHS, Digimon VHS, mitkä olisi myöskin aika kivat saada tänne, mutta ne ei ainakaan nyt tässä listalla, alkuun kerätään nämä Pokemonit. Tästä siis pitäisi tulla semmonen niinku Pokemon painotteinen setuppi kuitenkin, mutta silti samalla semmonen vähän kaikkea, mutta Pokemon painotteella. Mutta tosiaan, jättäkää sinne kommenttia, mitä meidän pitäisi hommata tähän retrosetuppiin, mitä mieltä ootte tämmöisestä videoideasta, ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Ja mä yritän mahdollisimman nopsaa saada myöskin toisen osan tähän retrosetupin rakennukseen tai jakso 2 ulos, koska mä haluan päästä jo metsästään näitä kaikkia pelejä ja juttuja tänne ja mitä kaikkea löydetään. Toivottavasti saadaan rakennettu tää silleen oikeesti tosi kivaksi ja ehkä suht nopsaakin silleen. Toisaalta se nyt on ihan sama kuinka kauan tää videosarja jatkuu. Tää on tämmönen kiva niinku mitä voidaan silloin tällöin tehdä ja metsästellä kaikkea kivaa tänne, mutta me nähdään seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi!